Tässä ei oo ketään. Tulkaa siihen. Tulkaa nyt. Nyt tuli heti. Noin. Ai mitä? Ei. Annalla liittyi. Mennäänkö jälkeen syömään keskustaa vai Jynkkärillä? Mulla on nälkää. Kuolen, mulla on nälkää. Mulla on nälkää. Lupaat sä vielä? Joo. Hyviä salliryhmää. Mä en näe mitään. Niin mennään tehdä perunalta. Moi Killa. Killa? Jaa. Kuka sanoi mua killaksi? Jonsku. Kuka sanoi? Mä teen 2 leisiä. Kato Santeri. Attu rintaa. Älä kato sitä! Et sä voi katsoa sitä. Hyi. Hyi. Moikka. Ootte